Miltä se vaikuttaa? Mm. Onko se näyttää aina? Joo. Täältä on ilta. Onko se vähän... Mietin lahaks tää peliä alhaalla vai kuvittelen kun... Sanna oli näyttänyt mulle näitä inspiraatiokuvia ja kertonut minkälaisesta tyylistä hän pitää. Ja sitten vielä yhdistettynä tähän LUMI-ideaan, tästä lumen valkoisesta, niin alkoi syntyä tällainen ajatus vähän tällaisesta LUMI-kuningatarmaisesta, veistoksellisesta, unenomaisesta asusta. Seuraava juttu oli tietysti, että mä haluan joku sellaisen puun, joka ei ole vain joku yhtä iltaa varten ja joka olisi silleen kestävän kehityksen mukainen ja sillä olisi myös jatkokäyttöä. Ja siinä vaiheessa sitten ruvettiin Anne-Marin kanssa pohtimaan vaihtoehtoja ja tuli tällainen ihana idea, että vaatepuu voisi tulla tähän mukaan. Se tehtäisi tavallaan meidän yhteistyössä tätä ihanaa iltaa varten. Mutta sitten se voisi jatkossa luovuttaa vaatepuun kokoelmiin ja se tulisi osaksi niin kiertotaloutta. Eli sitä voisi sitten sieltä lainata. Sitten mä mietin, että kumpi näistä laukuista. Et molemmat on ihan uutta mallistoa ja valmistettu pienenä ateljeetyönä Euroopassa ja sinänsä niin kuin, aika pieni mallistojen osia, että nämä on meidän limited editionista. Siis tää on niin kuin Felicia, ihana, tää on tosi kevyt, pieni, helppo pitää kädessä. Tämä on niin kuin varma nakki, se menee mun koruihin ja tähän pukuun ihan niin varmasti. Mutta sitten Filia Voxiberg, meidän enemmän bilelaukku. Mä oon nyt tästä ottanut pois tuon ketjun, mikä siitä yleensä tulee. Tämä on kyllä ihana, mutta onko se vähän niin kuin liian tällainen tiiliskivi mun kädessä? Hmm.